kauheinta, mitä mä tiedän, on se, että kun mä haluan laulaa, voi tulla jollekin vähän yllätyksenä, niin, että mä laulan silleen niin kuin helluntaikirkossa laulavat naiset. Jotenkin musta tuntuu, että mä laulan just silleen. Mutta kun multa se kuulostaa niin semmoinen... Tää on aika masentava oikeesti. Esimerkki, mitä mä en halua laulaa. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Mä oon onnellinen! Mä oon niin onnellinen! Mä oon tajuttoman onnellinen. Jei! Jei!